minkälainen flyeri mulle on tarjolla? Muskettisoturien uudet seikkailut. Ja paikka on? Hakkarin, mikä tämä virallinen nimi on? Hakkarin kartano. Hakkarin kartano. Ja koska sinne pitää saapua? 1. heinäkuuta on ensimmäinen esitys ja siitä eteenpäin ollaan sitten aina elokuuhun asti. Aha, ja te olette siellä musketöörinä? Kaartilaisina. Kaartilaisina kyllä. Kaartilaisina? All right. Upeeta.